kyllä niin eri paikkoja aina on ja aina tullaan vähän uuteen tilanteeseen ja joutuu vähän soveltaa sitä, että miten täällä nyt toimitaan. Suomi on sen verran pieni maa, että jos täällä kovin kapeaksi jättää sen, niin kuin sen yleisönsä niin sanotusti, niin kyllä siinä aika kapea on leipäkin sitten, että kyllä tässä kuitenkin on Suomessa aika lailla syytä naurattaa vähän kaikkia. Tervetuloa Mikko Vaismo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se, että mä menen keskelle niin kuin arkipäivää esiintyyn, niin ihmiset on kuitenkin siinä kohtaa, niin kuin, ei ne orientoitunut siihen nauramiseen ja vapaalla olemiseen. Niin joo, toi on toi putki ja tosta sisään. Ja sitten D, niin se, tääkin on tämmönen niin kuin hankkeen päätöstilaisuus, niin ei ne nyt ole suoraan niin kuin komiikkaa tänne tullut kuuntelemaan. Niin mä en saa kulkea läpi toi. Niin tuolla on toi juhlassa. Joo, olisiko pitänyt kuitenkin mennä niin kuin taas aivan eri paikassa. Kiva oli kuulla tuossa ihmistä, joka kertoi siitä, että kun täällä saisi seikkailla ja kuulua joukkoon. Ja mä voin kertoa, että mäkin seikkailin. Eli Teiskontien puolelle. Eli miten se oli siis tänne? B:n kautta. Onko se sitten tänne? 1 tunti 15 minuuttia aikaa. Nyt ollaan kuitenkin jo täällä. No, mieluummin on tälleen niin kuin hyvissä ajoin. Se on ehkä tässä nyt esimerkiksi tällä hetkellä tämä juttu, että tilanne on se, että on niin kuin hyvä fiilis siitä, että ei ole kiire. Mutta toisaalta en mä tiedä. Joskus tietynlainen aggressiivisuus antaa myös jotenkin niin kuin nojaa siihen esitykseen. Mä en ole aivan varma, että jos niin kuin todella niin kuin joku suututtas tai ahdistas, etteikö se keikka voisi silti mennä hyvin. Vaikka jos mä olisin saanut sakot niin kuin siinä just ennen, ja mua ärsyttää se todella paljon. Todella paljon pistää vieksi. Tämmösen mä voin vaikka kertoa, koska se sen pystyy kääntämään aika nopeasti niin kuin huumoriksi. On siinä tärkeää, että pystyisi mennä, että kuultaisi vähän niitä, mitä siellä puhutaan. Puhutaan ennen mun esitystä. Mä katson parosta. Se oli hyvä, että ehittiin sillä tavalla, että ehdin tavata noin kuitenkin hankkeen ihmiset, että pääsi vähän juttelemaan. Mä pelkäsin, että siellä tosiaan on alkanut jo se tilaisuus. Mulla on tarkoitus siirtyä tonne sisälle niin kuin kuuntelemaan vähän just sitä, että mitä siellä puhutaan, koska tietenkin mä haluan niin kuin linkittää jotenkin mun juttuja siihen tähän olemassa olevaan hankkeen teemaan. Mä niin kuin kokoan mun rutiineja täältä mun pädiltäni vähän tämmöiseksi biisilistaksi. Ja sitten keikan jälkeen mä korjaan sen. Eli jos ei ole toteutunutkaan sen, niin mä sitten korjaan sen, että vaihdan ne jutut, mitä olin kertonut, vaikka en ollut ajatellut kertoa, ja sitten poistan ne, mitä olin ajatellut kertoa, mutta en kertoa. Millä te olette niinku selittänyt tämän, kun joku kysyi, mikä hanke, että se on semmoinen vanhuva hanke. Katoin oikein sanakirjasta, niin virttyä. Kun mä tiesin, että ei tässä nyt voi toivoa mitään niin kuin kauhean korkealentoista flowta. Mutta kyllä mä pääsin niin kuin mielestäni semmoiseen niin kuin hyvään niin kuin olotilaan itteni kanssa. Sä kuiskasit siellä kaverille siellä. Mä tiedän, että sun tyttär on mennyt naimisiin tänä kesänä. Miksi sä tiedät, että mun tytär on mennyt tänä kesänä naimisiin? Seuraa sua Instassa. Sä seuraat mua Instassa. Oi että, tiedätkö sä? Meillä on yhteisiä tuttavia myös. Ihanaa. Seuraat mua Instassa. Hanki elämä. Mutta voisi kysyä, että miksi mä menen tämmöisille keikoille. Niin sitten taas, kyllä mä nyt haluan tarjota, tuottaa ihmisille iloa vähän niin kuin paikassa kuin paikassa. Ja se tarvii olla aina sidonnainen siihen, että ne olisi aivan optimiolosuhteet. Esimerkiksi alkuurasta, niin se oli synttärikeikka. Ja sitten
mä soitin sinne matkalta, niin mä soitin vasta matkalta sinne. Niin kuka oli tilannut, että terve, terve, että on tulossa se esiintyisyyttä. Joo, se on tässä ravintolassa tässä näin. Onko täällä joku kabinetti varattu? Ei, ei ole mitään kabinettia varattuna. Että ihan tässä ravintolapöydässä ollaan. 10 ihmistä semmosen pitkän pöydän ääressä ravintola, ihan tavallisessa ravintolassa. Mene osoitteeseen. Sano osoite kohteessa Suomi. Kirjoniementie 15, Tampere. Tää on vähän syrjäseudulla, niin on pikkuisen jännittäviä nää. Näitä tilanteita joo, et elikkä siis tie pienenee ja pienenee ja pienenee. Tulee se olo, että en tiedä, pitäskö vaan niinku kääntyä ympäri ja sanoa, että en löytänyt paikalle yhtään, en tiedä mihin mä olen menossa. Ei se tämä oo. Ei se tämä oo. Pienee. Läpikulku. Kielletty. Nyt me ei niinku olla oikeassa paikassa. Niinku ensillä. Mutta onko se vaan viitava, onko toi yksisuuntainen? Mitä täällä on? Siis täällähän on yksityistilaisuus, kenttä varattu. Häät. Ei ollut hääkeikka. Nyt kysytään tuolta puhelimen täältä. Joo. Ei me olla siellä päinkään. Miksi mä käännyin tänne? Miksi mä kuvittelin, että tänne piti kääntyä? Koska ei tänne mitään pitänyt kääntyä. Nyt me ollaan niinku oikeassa paikassa. Mä olen ollut täällä muuten aikaisemmin. Nää on näitä kohtia, missä mitään muistikuvaa ei oo, että mä olisin ollut täällä aikaisemmin. Sitten kun sä tulet tähän tilanteeseen ja tilaan, niin sä tajut, että mä oon ollut täällä aikaisemmin. Joo, tätäkö mikrofonia? Käy täällä. Joo. Hyvä. Eikö ollut hiihto? Joo, hiihtolomaa on ja pääsiäisen lasketteluriparia löytyy. Pikkusyöttäjällä oltiin. Mä oon esiintynyt aika paljonkin siis yläkouluissa. Sitten riparilaisille. Se on haastavin yleisö, jos jätetään alle kouluikäiset pois. Se on vähän alkaa olla tosi vaikea niin kuin löytää sitä tarttumapintaa niiden kanssa. Uintijuttu ainakin se on vakio, se toimii näillä yleensä. Minä hyppäsin, näytti siitä niin kuin uistimen, jos heittää. Kyllä mä toivoisin, että se olisi 50%. Tuleeko se ihan täyttyyn, se 50% yleisön kanssa pelaamista, niin miksi mä toivon? No juuri se, kun mä sanoin, että se jutturepertoori on niin paljon kapeampi kuin aikuisille, niin sit toivoisin, että jos mä nyt vaikka 45 minuuttia tosiaan esiin, tai 40 minuuttia, niin kyllä sitä aika paljon saa sitä olla sitä yleisön kanssa pelaamista. Alkoi ihan itse maata. Sinä, tämän viityin jo. Mä tänne laitan sen rungon sellaiseksi, että koitan tavoitella, että 40 minuuttia tulisi täyteen tällä rungolla. Sitten vaan sieltä jää niitä juttuja pois. Joskus käy niin, että mä olisin halunnut tämän jutun kertoa, mutta se mä en tehisi tänään kertoa, että nyt se vaan täytyy jättää pois. Mutta jo kyllä siinä lennossakin sitten koittaa vähän niin kuin sitä niin kuin pelata, että mitä juttuja haluaa kertoa ja mitä ei, mutta se on semmoista lennossa pelaamista. Tervehdys! Oletko sä täällä nykyään tai siis? Kyllä. Mut et sä ennen oo ollut. Tai siis missä sä oot ollut? Espoo. Niin. Sitten se on. Tää on hienoja tilanteita. Ihan tuttu kaveri. Ei mitään muista. Nimestä siis niinku, että mikä nimi en ole. En mä nyt kehannut kysyä, että sos oli sanotko vielä nimes. En tiedä, pitääkö veljelle soittaa ja kysyä, kun säkin tuntee. Mä varmaan muuten soitan ja kysyn, koska mä ihan varma, että jos ei kohta esitystä, mulla tulee semmonen tilanne, että niinku mä haluan käyttää sen nimeä. Mikä sen nimi on? Joka lähti sitten Espoo. No mies, joka lähti Espooseen. Niin, joo. Joo. Joo, no Risto. Ristolla mennään. Joo, niin onkin se Risto. Ja aika paljon tästä nyt kiinni. Et onnistuuko tää? Jos ei, niin Risto lähtee. Kyllä nyt on paikkoja, missä mä en niin kuin ole hauska, mutta olen hauska aina, kun se tulee luonnollisesti. Sille, että se lähtee tästä nyt, niin en mä yritä olla hauska.
että mun pitää olla nyt hauska. Sä olit niinku suuri paras kaiutin. No se on iso. Se on iso. Sä olet niin helppo. Tuota... Oot sä vielä rikas? Iiris käsitys. Ja Jesse on silleen, enkä 120. Oli ilo olla teidän kanssa. Ihan yleis. Kiitoksia. Siitä tietää hyvän keikan, että mä saan poistaa näistä rutiineista täältä listasta niin kuin melkein puolet. Että niin paljon niin kuin, tuli tehtyä kaikkia muuta. IT-alan yrityksen kesäpäivät. Henkilöstöä paikalla on 60 ihmistä. Aika tyypillinen niin kuin firmakeikka. Mutta IT-alan yritys, IT-insinöörejä, niin kyllä se on haasteellinen yleisö. Kokemuksesta voi sanoa. Toihan olisi kaikista paras, että me oltaisiin niin kuin tuolla kaikki. Että mä niin kuin itse seisoisin tossa, missä on toi pöytä. Jos mulla olisi oma äänentoisto nyt mukana. Harmi, että jätin sen kuitenkin ottamatta. Tämä on sitten taas toinen vaihtoehto. Tämä on toinen vaihtoehto. Ja tämän hankaluushan on se, että siis ihmiset niin kuin istuu täällä eri huoneissa. Niin se on se vaara, että vaikka ne niin kuin periaatteessa kuulisikin, noin niin kuin juttelee sitten tuolla noin. Ja sitten mä en saa niihin niin kuin kontaktia. Tämä on hallittavissa tässä, jos mä esinnyn tässä. Sitten taas, jos mä esiinnyn tässä, niin no tästä mä varmaan hallitsen niin kuin parhaiten, mutta silloin nämä ihmiset, mä voin kertoa, että ne on kiusaantuneita. Jos kun mun kuitenkin koittaa niin kuin itku, vähän typerä niin kuin koittaa, että mä menisin ilman mikrofonia. Sitten vaikka mulla on tieto, että on äänentoisto järjestetty, niin kun niissäkin on isoja vaihteluita, niin mä monesti otan sen mukaan ihan vaan niin kuin varmuudeksi. Ja nyt mä jotenkin ajattelin, että no, kävelin varaston ohi ja että no, en mä nyt turhaa sitä ehkä tuolta nyt nostaa auton perään. Niin nyt sit olisi tarvittukin, kun me mennäänkin tuonne ulos nyt, kun siellä on hyvä sää ja siellä on sit porukan helppo istua. Mutta mulla ei ollut edes Commodore 64. Mulla oli VIC 20 ja Jannella oli Spectrum. Joo, mä muistan, ne oli niitä halvempi. Niin tuota. Mut et hyvä tunne me saatiin siihen aikaiseksi. Porukka tuli tiiviisti siihen. Kyllä se oli hauska keikka. Hyvä fiilis jäi itelle ja kyllä insinöörit nauroi oikein riemukkaasti. Mut siitä Mikrobiitti-lehdestä muuten vielä sen verran, että seuraavan kuukauden numerossa oli, että korjaus. Helmikuun numerossa olleessa pelissä oli virhe. Ai oli vai 6 päivää hakattiin sitä sinne. Tänään on 2 keikan päivä. Ensin ollaan Vihdissä. Vihdissä on soolo-esiintyminen. Ehkä 35 minuuttia ensin ja sitten tauko ja sitten toiset 35 minuuttia. Ja mä oon nyt varautunut omalla äänentoistolla, että ei tule yllätyksiä. Sitten sieltä pitäisi lähteä Tampereelle. Tampereella on ihan perusklubi. En tiedä, onko täällä enää Vilepaa, eli Vihdin lentopallo. Sitä vastaan käytiin monta kertaa pelaamassa. Taisi olla SM-sarjassakin yhden kauden Vilepa, jos mä en aivan väärin muista, mutta nythän mä ajoin umpikujaan. Pääsin mä täältäkään. Ei, täältä mentiin umpikujaan kanssa. Labyrintti. Tossa on liikuntahalli. Mä vähän epäilen, että jos Vilepa pelaa vielä, niin se pelaa tuossa liikuntahallissa. Vilepa, vieläkö sellainen joukkue tai siis seura on olemassa? Onko siellä aktiivista toimintaa? Onko kenelläkään tiedolla? Käykö kukaan katsoa Vilepan pelejä tai mikä on tämän hetken Vihdin tilanne? Kesällä ainakin pelataan tuossa ulkona rannalla. Kesällä pelataan ulkona rannalla, että joo joo, justiinsa. Ne on liikuntahallin tehnyt tuohon viereen, mutta... mutta ilmeisesti parempi ulkona pelata sitten. Se vähän arveluttaa, että päivän valossa vedellään ja ihmiset on tullut
lauantai-iltapäivällä katsoa mun sooloesitystä, niin kuinka riehakkaaksi, kuinka flowhun se lähtee. On se siinä hyvä. 85. tämän vuoden keikka. Se on vähän orpaa, kun mulla on kello huollossa ja aina tottunut, että mulla on kello kädessä, josta mä näen aikaa. Nyt täytyy toivoa, että tuolla olisi kello näkyvissä jossakin. Jos ei, niin sitten täytyy tehdä joku järjestely ton kännykän kanssa. Tyttären appivanhemmat, tai on anoppi tulossa tänne. Hän tulee tuolta Pohjanmaalta Myrkystä ja hän on tullut juhlimaan syntymäpäivää. Hän saat hänen suosikki stand-up-koomikko. Kiva. Pystyisitkö jotenkin huomioimaan joo, sen? Kyllä. Joo, mutta äiti ei asu Vihdissä. Ei. Sä oot Etelä-Pohjanmaa. Teuvan Myrkystä. Karjoen myrkystä. Karjoen myrkky. Mistä sä sen tiedät? Ai mistä mä sen tiedän, että sä oot sieltä? Haise. Ei. Annetaan Harri Lapprottosen sen. Syntymäpäivä juhla. Ihan hyvä. Viideltä mahdollisesti päästä. 5:30 päästä lähteen täältä. Tampereelle ajaa. Miksi tämä ei tunne Tamperetta? Ei tää tunne Vihtiäkään. Mikä tässä nyt on niin kuin? Tää tuntee Turun, Tahkon. Tää tuntee Teemu Westerisen. Mutta tää ei tunne Tamperetta. No, mulla itse asiassa työkaveri on vinkannut tällaista meille sinne. Työyhteisössä. Joo, työyhteisössä työkaveri vinkannut. Vee ihmeessä. Ei varmaan itse tullut. Ei. Kokeilkaa. Ihan eri tavalla kuin suklimaan taas tuolla. Sitten kirjataan ylös, että mitä mä puhuin, koska mä en ehtinyt se. Tulikin se tauko meni niin nopeasti, että mä en ehtinyt sitä toista puoli aikaa kirjoittaa ylös yhtään, että mitä mä aion tehdä, jolloin mä jouduin pikkusen niin kuin, ei nyt improvisoida, mutta kuitenkin niin kuin, että tässä juttu mä nyt sitten oikeasti kerronkaan. Niin. Ja vielä niin jotenkin, että miten mä uin jutusta toiseen, kun ne mä monesti suunnittelen tässä, kun mä teen tätä runkoa, niin mä mietin, että jos mä kerron ton, niin mä voin uida tuohon juttuun tällä ajatuksella. Ja nyt kun mä en ehtinyt sitä tehdä, niin mä jouduin tuossa lennossa sitten miettiä, että mites mä siirryn jutusta toiseen. Mitä siinä oli? No niin. Anna on vielä täällä. Hyvä. Joo, mä kerään tavarat pois, niin joo, pääsee kaikki kotiin. Kiitos. Kiitti, moi. Toiselta keikalta. Joo. Eli no, mä oon vasta puolen aikoihin siellä paikalla. Juu. Hyvä. Nähdään. Jes, hyvä. Moi. Noniin, moi. Joo. Sieltä jo Antti Haapala soitteli, kun mä en ollut muistanutkaan kertoa niille, että mä tuun vähän myöhässä. Siis myöhässä siihen klubille, että en mä myöhästy sitä omasta osuudesta, mutta mä myöhästyn klubin aloituksesta. Esiintymisjärjestys, niin se on mielenkiintoinen, koska toisaalta on monesti kiva myös aloittaa ilta. Eli oikeasti saada jotenkin käyntiin sitä iltaa. Mutta sitten taas illan lopussa esiintyminen, siinä on oma hienous. Ja varsinkin justiinsa siinä ajatuksessa, että pääsee joskus siihen statukseen, että mä olen illan viimeinen. Niin onhan se niinku tosiaan tavoiteltava. Tässä jännittää, kun nyt menee niin kuin myöhässä, niin kuin yhtään tiedä, että amahtaako niin suoraan jonkin tietä lavalle. Sille, oho, sori, moro.
Tesla on toisella puolella. Se oli jatkova, sä näytät ihan Brad Pittin. Se oli näin. Tervetuloa ulos. Joo, mä voin tulla näin. No niin, okei. Okay. Eli ne on vasemmalla ja ne on siis eronnut pariskunta, joo, mutta ne tuli yhdessä nyt. Joo, ja se nainen sanoi, että se käyttää sitä miestä vaan seksiä. Tämmönen. Just. Se on semmoinen kovin innokas juttu näin siinä. Niin, eli tuolla vasemmalla on se eronnut. Joo. Sitten oli ne Noorat. Joo. Ja sitten oli se. Lauri ja Sanna. Joo. Mutta miksi nyt ette asu enää siellä kuitenkaan? Ei. Mitä varten ette asu? Vaihteluvirkistä. Vaihteluvirkistä, joo. Joo, te tiedätte sen. Ja tuota... Itse muistan, kun olin kirkon ala-asteella Kurikassa viidennellä luokalla ihmisen biologian tunnilla. Niin. Siellä oltiin hiljaa. Opettajakin oli hiljaa. Nyt en osaa vastata tuohon kysymykseen, mutta sitten kun Riina palaa takaisin töihin. Ja tuo on niin kiva. Siis mä nautin, niin kuin säkin tiedät sen, että kun porukka on kompaktisti, joo, niin on tässä näin. Se on niin, niin. Sä niin kuin näet sen joka paikan ja tuonne ja tänne ja tuonne. Joo, hyvä klubi, kiitoksia. Näin. Mutta sitten kun te olitte, niin mä ajattelin, että täytyyhän nyt teidän mieliksi kertoa. Täytyy teidän mieliksi kertoa. Pistetään kuva meidän Jukalle, kun se on niin hehkuttanut, että se on sua nähnyt. Se, että viikonloppu iltaisin lähtee tekemään töitä, niin se on nautinto. Siis se ajatus siitä, että tää on jollekin ehkä syksyn ainoa tämmönen tilaisuus, mihin ne niinku satsaa. Edelleen palataan siihen lauseeseen, että mä rakastan tätä työtä. Kyllä siitä haaveilin, että tää olisi niinku loppuun asti tien päällä olemista. Minun pikkusen pitää saada myös niinku uutta lähtöä, eli uusia juttuja. Mä otan heti alkuun uuden jutun. Eli siis pallo jää tänne. Eli pallo ulos.